Tässä on minun perhe. Minä olen tässä keskellä. Ja minulla on iso tytär, iso tyttö Liia. Hän on 22-vuotias ja hän asuu Helsingissä. Ja tässä on minun poika. Hän on 21-vuotias ja hän asuu Lahdessa tässä lähellä. Ei monta kilometriä minun kotoa. Ja sitten minun kanssa asuu Aino-Kaisa. Lempinimi on Aippi. Hän on 11-vuotias tyttö. Hän on minun siskon tytär, mutta minä olen nyt hänen huoltaja. Ja meidän perheessä on nyt vain yksi hevonen. Aikaisemmin oli kaksi, mutta nyt on yksi hevonen. Nimi on Ilpo. Ja Ilpo on nyt tällä hetkellä Haminassa. Ei ole kotona, vaan se on nyt Haminassa. Mutta samassa talossa minä ja Aippi asuu hamsteri. Hän on Bloom Blueberry. Lempinimi Bloom. Hän on tässä. Ja minä en oikein tiedä, kuka on minun perhettä, mutta täällä on naapurin setä Timo. Tässä on myös Timo ja täällä näkyy vähän minun taloa. Meillä on pari talo. Minä asun täällä ja Timo asuu toisessa päässä. Niin hän on vähän minun perhettä myös. Ja sitten Timon ystävä Sami. Hän asui minun kanssa 10 vuotta tässä. Tässä on hänen kuva. Ja tässä on myös Aippi, Aino-Kaisa ja minun poika. Täällä on tytär Liia, mutta tämä on tosi vanha kuva. Ja tämä on minun rakas hevonen Issia. Ja täällä on Ilpo, on Issian lapsi. Ja tässä on Aino-Kaisa myös, minun pikkutyttö, minun siskon tyttö. Ja ketä vielä on minun perheessä? No, minulla on sisko, Aipin äiti. Nyt ei näy kuin pallo tässä, minulla ei ole hyvää kuvaa. Nimi on Paula. Minulla on sisko Paula. Hän on minun pikkusisko, 12 vuotta nuorempi. Ja sitten minulla ja Paulalla on isä. Minun isä, mutta minun lasten ja Aipin pappa. Ja minun äiti. Minun lapset puhuvat mummo. Tässä on heidän hääkuva, äiti Leena ja isä Reijo. Ja sitten minä olin naimisissa Aatun kanssa, Ari. Mutta minä olen nyt eronnut. Ja minun ex Anoppi on Helena ja hänen mies Pauli. Paljon Helena käy minun kotona kahvilla. Usein hän asuu Lahdessa. Tässä on minun suku. Minä. Minulla on sisko. Ja minun mies Ari, mutta me olemme eronneet.
Meillä on kaksi lasta, Aleksanteri ja Liia. Minulla on sisko Paula ja Paulalla on lapsi Aino-Kaisa ja minä olen Aino-Kaisan huoltaja. Minulla on 2+1 lasta. Minulla on äiti Leena. Hän on elossa. Äidin 3 veljeä, Reijo, Raimo ja Timo. Minulla on 3 enoa, äidin veli. Reijolla on 2 lasta, Anne ja Kai. Minun serkku ja minun serkku. Raimolla on 1 lapsi, Mika. Minun serkku. Ja Timolla on 4 lasta. Anniina, Katriina, Konsta, Arttu. Minun serkkuja. Minun äidin äiti oli Selma, mummo, mutta hän on kuollut. Ja minun mummo oli 4 kertaa naimisissa. Jukka on minun äidin isä, mutta sitten äidin veljet on Topi, heidän isä. Eli he ovat puoliveljiä minun äidille. Ja minun äiti on puolisisko minun enoille. Ja minun isä, hänen nimi on Reijo. Hän on elossa. Minun isän äiti oli Aino, minun mummo. Ja isän isä oli Arvi, minun pappa. Pappa on kuollut, mummo on kuollut. Ja minun isällä on 1 sisko, Kirsi, minun täti. Kirsillä on 3 lasta, Teemu, Tommi ja Tiina. Minun serkku, serkku, serkku.